Paljon yleisöosastossa kirjoiteltu viime aikoina puhumattakaan valtakunnallisista tiedotusvälineistä tämän hetken urheilu kuumasta perunasta, eli mitä tapahtui Kuusysissa tässä viikko pari sitten. Olemme päättäneet tarttua härkää sarvista ja olemme kuulleet kumpaakin osapuolta. Ja näin sanoo asiasta Keijo Voutilainen, Kuusysin eronnut lähes legendaarinen päävalmentaja. Keijo Voutilainen, mikä nyt on tilanne tällä hetkellä? No, tilanne on tällä hetkellä se, että minä en enää toimi ainakaan Kuusysin valmentajana. Mutta millä tavoin tähän on päädytty? No oikeastaan tässä tapahtui semmoinen tilanne, että minä itse ilmoitin seuran johdolle tai seuran puheenjohtajalle tai pyysin seuran puheenjohtajalta eroa tästä ja hän hyväksyi minun eroni ja tämä on se syy, minkä takia minä olen lopettanut tämän homman. Mutta kaupungilla kerrotaan, että teillä oli jo periaatteessa sopimus ensi vuodella ja se sitten purettiin. Tämä ei siis pidä paikkaansa niinkään. No tietysti, jos puhutaan sopimuksesta, niin kyllä tässä oli oikeastaan semmoinen, tämä sopimus oli vaan semmoinen, että olin lupautunut jatkamaan tehtävässäni ensi vuoden vielä tuossa. Ja nimittäin minä olen jo pitkän aikaa puhunut sitä, että minä päätän jalkapallourani kuitenkin ihan lähivuosina tässä, että tämä tuli vähän tavallaan niin kuin yllättäen ja toisaalta emme tällä tavalla olisi halunnut päättää tätä kuitenkin, tätä työtäni tämä hommaa, mutta meillä oikeastaan syntyi semmoisia pieniä, no en mä tiedä voiko sanoa erimielisyyksiä missään vaiheessa, vaan eri näkemyksiä näistä hommista. Ja mä luulen, että ne on oikeastaan tuommoisia tavoitteellisia näkemyksiä seuran johdon kanssa. Ja koska minä laskin niin, että tässä tämä joukkue, mikä mulla tällä hetkellä oli käytettävissä, niin minun tavoitteet oli kuitenkin asetettu aika korkealle, koska mehän ollaan saavutettu aika paljon tässä näiden viime vuosien aikana Kuusissa. Ja minun tavoitteet oli tuonne kansainvälisille kentille ja ehkä tässä mielessä nämä tavoitteet ei niin seuran johdon kanssa ole yhtenäviä. Ja tästä syystä ehkä minä sitten päädyin tämmöiseen ratkaisuun, että minä halusin niin lopettaa sen homman tähän niin kuin se nyt loppui. Mutta ilmeisesti sinä itse et saanut valita pelaajia, vaan seuran johto valitsi pelaajat, joita joukkueeseen otetaan. Pitääkö tämä paikkansa? No tietysti osaltaan se pitää paikkansa, mutta myöskin kyllä minä olen saanut sanella myöskin, ettei tässä voi seuraa syyttää siitä asiasta. Kyllä mä olen aika pitkälle pystynyt myöskin sanelemaan, ketä on halunnut joukkueeseeni myös tuua, mutta tässä tapauksessa, mistä tämä ero johtui lähinnä, niin oli se, että minä olisin halunnut tähän joukkueeseen 2 pelaajaa, uutta pelaajaa, semmoista kansainvälisesti, jotka kansainvälisellä kentillä pärjää myöskin, ja seuran johto ei ollut halukas tähän linjalle lähtemään, niin se johti niin kuin tähän eroon sitten. No, mitä suunnitelmia sinulla itselläsi on tällä hetkellä tulevaisuuden suhteen? No, tietysti minä en oikeastaan kovin paljon vielä mitään suunnitellut. Ainoastaan minä olen saanut tässä tarjouksia ja on kyselty muuanne seuroihin, mutta joka tapauksessa minä haluan niistä nyt tällä hetkellä vielä millään tavalla kertoa, koska ne on vielä oikeastaan niin alkuvaiheessaan. Mutta katsotaan nyt, että ensin mä päätän perheen kanssa, mitä tässä mä tulen tekemään, että kannattaako minun lähteä minnikä tästä hommasta vai päädynkö mä siihen, että mä jatkan joko jossakin voin vielä jatkaa jotakin junioritoimintaa tai mitä muuta tahansa tämmöistä. Että en tiedä jaksaako tässä toimettomana olla, mutta tietysti toisaalta kun ajattelee sitä, että minä olen tehnyt tätä jalkapallohommaa jo peräti 36 vuotta yhtä mittaa, melkein ollut joka ilta menossa, niin ehkä olisi aika se, että minä lopettaisin ja koko touhun nyt tähän. Sinä sanoit äsken, että tämä tilanne, joka nyt syntyy, tuli yllätyksenä. Olisitko siis ollut itse vielä valmis jatkamaan muutaman vuoden? No, en mä voi sanoa, että muutaman vuoden, vaan kyllä me ollaan keskusteltu tässä asiasta seuran puheenjohtajan kanssa myös, että noin ainakin vuosi kerrallaan jatketaan tätä hommaa, että koska oli tarkoitus niin, että sillä hetkellä kun löytyy seuraaja tähän hommaan, niin sen jälkeen mä voin lopettaa tämän homman kyllä, että ei tässä ollut ihan vuodesta kysymys, vaan tai vuodesta korkeintaan kysymys mun jatkamisessa. Niin. Mutta sinä itse haluat, että seura jatkaisi jo edelleen pelaamista tuolla kansainvälisellä kentillä ja itse haluaisit olla mukana tällaisessa toiminnassa. Onko tämä tavoite suomalaiselle tai lahtelaiselle jalkapallojoukkueelle liian korkealla? No, en tiedä oikein. Tällä hetkellä kun ajattelee sitä joukkuetta, mikä Kuussa on erittäin hyvä materiaali.
Siinä on erittäin hyviä, nuoria, lupaavia pelaajia, mutta minun mielestäni tällä hetkellä niin kun ei ollut riittävästi niitä pelaajia kuitenkaan menestyäkseen kansainvälisellä kentällä. Tietysti tuossa on joissakin leirissä on arveltu, että tai minä olen julkisesti kuulemma ilmoittanut sen, että meillä on vain 11 pelaajaa ja sitä loput, että mitään muita ei ole joukkueessa, mutta se ei kyllä pidä paikkaansa missään tapauksessa. Me on sanonut, että meillä on 11 kansainvälisesti käyttökelpoista pelaajaa tällä hetkellä ja sitten on tulevaisuudessa nuoria pelaajia, jotka tulevaisuudessa ehkä on käytettävissä sitten, mutta ne ehkä tulee olemaan tuossa vuoden, 2 tai 3 kuluttua. Jos nyt itse jatkat juniorityössä tai jossakin tällaisessa lainausmerkkeissä sanottuna alemmassa toimessa, niin miten se vaikuttaa sinun suunnitelmisi tulevaisuudesta, kun kuitenkin haluaisit olla mukana kansainvälisessä touhussa? No, en mä tiedä oikeastaan millä tavalla se vaikuttaa. Kyllä mä luulen, että ehkä se helpottaa minun työtäni jollakin tavalla. Mä haluan tietysti jatkaa jalkapallohommassa jollakin tavalla kuitenkin mukana. En mä usko, että mä ihan sitä täydellisesti pystyn lopettamaankaan kuitenkaan. Mutta se tietysti riippuu pitkälle jostakin niistä seurosta, jotka haluaa minua käyttää hyväkseen minun niitä taitoja, mitä minulla on annettavissa tietysti vielä tällä hetkellä. Niin kyllä mä oon valmis vielä jossakin mielessä jatkamaan tätä hommaa. Mitä evästyksiä sinä antaisit nyt lahtelaiselle jalkapalloilulle tulevia kausia varten? Tietysti mä toivon, että lahtelaiset joukkueet molemmat tulee menestymään ja nimenomaan Kuusi tulee menestymään kansainvälisellä kentillä, koska on tilanne se, että tämä joukkue, tämänhetkinen Kuusin joukkue, jolta odotetaan varmasti Lahdessa paljon ja myöskin koko Suomi odottaa, että se joukkue varmasti on se, joka tulevaisuudessa pystyisi menestymään näissä kansainvälisissä otteluissa. En mä toivo missään tapauksessa pahaa Kuusille missään vaiheessa, että menen katkerana haluan tästä hommasta poistua. Ja kyllä mä uskon, että se valmentaja, joka siihen tulee, niin se pystyy myöskin viemään tämän joukkueen myöskin jatkossa samanlaisiin saavutuksiin, mitä minäkin olen pystynyt tekemään. Mutta korkealle kannattaa siis tähdätä? Aina ehdottomasti kannattaa korkealle tähdätä meillä suomalaisessa jalkapallossa. No niin, näin siis Keijo Voutilainen, ja kuten sanoin, aivan tuota pikaa kuulemme myöskin toisen osapuolen lausunnon tästä asiasta. Olemme haastatelleet myöskin Kuusysin puheenjohtaja Hannu Wilkman ja palaamme siihen aivan tuota pikaa. Tuo romukultasi kaukolle ja vaihda se vaikkapa tyylikkääseen Omega Constellation kelloon. Hyvää joulua toivottaa K.I. Kaukon kello ja kulta, Rautatienkatu 11. Kimmo iskee Urkilla. Sunnuntaina kello 17 vastassa mestaruussarjan kohujoukkue KuPS Volley. Kuinka käy taistelussa veljekset Leppänen vastaan veljekset Parkkali? Näin myös Suomen mittavin lentopalloilija Matti Juntura. 207 senttiä. Tule ajoissa, halli täyttyy. Menestys, joka kasvaa. Menestys, joka luo hyvinvointimme perustaa. Kansallispankin osakeanti. Kansalliskasvun suuranti on meille kaikille varma sijoitus suomalaiseen menestykseen. Tule kasvattamaan omaa osuuttasi Kansallisosakepankissa. Hei! Tänään Rengas ja Varo-osan pojat myy polttoaineen jäänestoa 450 litraa. Ja me soitamme tähän väliin vielä yhden levyinen Hannu Wilkmanin haastattelua. Ja tällä kertaa se on uusi bändi, Brandos-niminen bändi, jonka todella on saanut valtavan arvostelumenestyksen niin USAssa kuin jopa täällä Suomessa eräs paikallinen musiikkilehti, siis ei paikkakunnan, vaan eräs suomalainen musiikkilehti suorastaan ylisti tätä yhtyettä. Siis Brandos, joka laulaa Gettysburgin taistelusta. Me kuulemme, mitä kiista, jos näin leikillisesti voi sanoa, osapuolen toinen puoli sanoo. Hän on Kuusysin puheenjohtaja Hannu Wilkman. FC 69 puheenjohtaja Hannu Wilkman, miten te kommentoisitte tätä Keijo Voutilaisen päätöstä? No kyllähän minulla oli tiedossa se, että ennemmin tai myöhemmin tällainen
päätös hänen kohdaltaan tulee tehtäväksi, mutta joka tapauksessa voin sanoa, että kyllä se aika yllättävä minulle oli. Me teimme Keijo Voutilaisen kanssa 4.11.87 sopimuksen koskien valmentamista kaudella 1988. Tässä tilaisuudessa me sovimme joukkueen rungon, kuinka se tulee rakentaa. Ja marraskuun 87 aikana joukkuejohtajamme Pentti Körkkö suoritti nämä tarvittavat neuvottelut ja mielestämme hyvin tuloksellisesti. Myös Keijo Voutilainen ilmoitti joukkueeseen olevansa tyytyväinen vielä tässä aina kuun loppuun asti, kunnes 29.11. hän ilmoitti minulle puhelimitse, että joukkueeseen tarvitaan vielä 2 lisäpelaajaa. Hän ei katsonut materiaalin riittävän kansainväliselle kentille. Kun siirtoajat jo kotimaassa olivat umpeutuneet, merkitsi tämä noin 300 000 markan lisäsatsausta, ja tähän FC 69 valitettavasti ei ollut varaa. Kun me teimme joukkueen budjetin 24.10. totesimme silloin, että meillä tulee olemaan budjettivajausta. Budjetti oli siis alustava luonnos 1988 noin 100 000 markkaa, ja tämän uskoimme saatavan katetuksi. Näissä olosuhteissa meillä ei ollut mitään mahdollisuutta suostua Keijo Voutilaisen pyyntöön. Kuitenkin kyseisen puhelun aikana pyysin Keijo Voutilaista vielä viikon ajan harkitsemaan asiaa. Ja uskoin näin myös tapahtuneen, koska läksin maanantaina työmatkalle viikoksi. Kuitenkin perjantaina 4.12. sain kyseiseen maahan, jossa olin puhelun, jossa ilmoitettiin minulle, että Keijo Voutilainen on julkisuudessa myös ilmoittanut eroamansa seurasta. Näin ollen FC 69 ei ollut muuta mahdollisuutta kuin suostua Keijo Voutilaisen pyyntöön. Mä haluaisin tässä yhteydessä korjata muutamia mielestäni virheellisiä tietoja, jotka julkisuudessa on olleet. Minulle kerrotun mukaisesti muun muassa television uutislähetys kertoi FC 69 vapauttaneen Keijo Voutilaisen tehtävästä, ja tämä ilmaisuhan on hienompi ilmaisu siitä, että on antanut potkut. Ja minun mielestä tämä olisi kuulunut olla. On pyynnöstä vapauttanut tehtävästä. Ja mä luulen, että tämä kirjoittelu, mitä nyt yleisönosastoissa ja muissa on ollut, on johtunut tästä ilmaisutavasta. Puheenjohtaja Hannu Vilppan, oliko tässä Voutilaisen eroamistapauksessa kysymys sitten ylipäätään vain rahasta? Kyllä, siinä oli kysymys seuran rahasta. Jos me lähdetään kelaamaan taaksepäin, näitä numeroita ei ole koskaan aikaisemmin julkisuudessa ollut, mutta mielestäni ne nyt kestävät päivänvalon. Vuonna 1985, kun minä otin puheenjohtajan tehtävät vastaan, seuralla oli tasan 2 miljoonaa markkaa velkaa, ja suuri osa näistä hyvin raskaasti korkorasitteista. Tällä hetkellä FC 69 veloista on maksettu yli 75%, ja tarkoituksemme on hoitaa seura terveeksi myös jatkossa. Jos me olisimme suostuneet tähän pyyntöön, olisi se mielestäni merkinnyt paluuta tielle, josta olemme juuri palaamassa. Ja niin pitkälle kuin minä asian ymmärrän, niin meillä on joukkue, joka pystyy taistelemaan seuran asettamasta tavoitteesta, joka tulevalle kaudelle on Suomen mestaruus. Te siis näette valoisena FC 69 tulevaisuuden? Kyllä minä näen sen ehdottomasti valoisena, ja meillä on erittäin voimakas juniorityö. Joskus aikaisemmin ennen viime kauden alkua olin yhdessä radiohaastattelussa, jossa ystäväni P. Heikkurisen kanssa kävimme keskustelua juniorityön voimakkuudesta Lahden piirin alueella, ja totesimme molempien seurojen olevan maassa aivan huipulla, ja myös 69 on ollut useita kertoja 80-luvun aikana maan johtava junioriseura, ja uskon, että tulemme vielä tässä suhteessa kehittymään, kunhan saamme haluamamme päävalmentajan. No niin, näisti tilannetta ja selvitti myöskin asian taustaa suurelle yleisölle. Ja kuuntelette